Keskiviikko ilta. Joo, täällä tulee Onnikka. Onnikka tuli täältä, joo. Nyt ollaan vanhoilla syksyisillä mestolla, tai me samalle suunnille menossa tänne Niemennokkaan, ja siitä jatketaan mereen yli tuosta tuonne saareen. Tää on mulla kirjoittaa tuonne. Kaikenvarainen klekettä on tulossa, mutta hyvä se on tuota. Että minä oon tuota OR. Oon tuota menossa, niin tietävät vähän, jos ei ala miehestä kuulumaan mitään. Nää on kaikki lukot ja kaikki on päälle. Niin tämä on se sama mesta, mistä siellä muutaman sähkökaapin kulumalla linkuttelin. Jumalauta, että on liukkaat nämä raet. Tämä on kuulolaitteet tuosta. Kuulolaitteet pois. Siinä on useita satoja metriä. Minä en, siitä kuuluu kahta eri mittaa. Se on 600 metriä ja sitten yksi on kilometrin mittainen. Se jäätii tuossa merellä, mutta no senpä näkee sitten. Siinä oli mikä täällä? Tää ei täällä kai. Joo, siinä oli oliko se 120 senttiä, kun se oli umpi jäätä, jäävytettyhän se on. Niin. Saapi kuulemma 7-4 painolla aija maksimi 4 kilometriä tunnissa oli. Sitten oli pakkasraja oli vielä kaiken lisäksi. Se oli yli 20, enempi kuin 25, jos on pakkasta, niin bruttopaino sai olla 50 tonnia. Missähän minä olen jo menossa, kun ei tuu kartta. Eikö niin, mulla ole seuranta päällä. Mennä kahtelemaan sinne. Toivottavasti ne näkyy jäljet. Mulla on jo jonkunlainen kärry on, missä se lähtee se jäätie. Niin monta kertaa jo kysynyt, että ei kehtaa enää alkaa kysymään. Työkaveri on käynyt henkilöautolla kahtomassa sen monesti sen lanssin täällä. Kauheet, että on liukkas. Pitää ihan varpaan kädellä jo kaasua painaa, että ei lyö tyhjiä. Nyt tullaan siihen neljäntien risteys. Ne vissiin viemäröintejä, vaan mitä ne tekee täällä? Ei nämä kyllä nyt ihan vasta ole liikkunut tuo kone ainakaan. Joo, kyllä täällä varmaan kun seuraa vain
suurinta. Tuolla oli se tuonne oikealle, kun lähti tuosta. Niin siellä oli se linkutuspaikka siinä sähkökaapin vieressä sillä. Pahimmin olen tuota vitiä satanut tuohon, mutta minä uskon, että se tuota kovin monen paikkaa on isosti aurattu tämän. Täällä on niin hienosti valaistuja mökkejä. Ja nyt tulee kyltti täällä. Vääkypuuma. Ehkä sehän on tänne lähettävä. Pitääkö sen panna tuota hiekkaa jo tänne. Valaamiksi tähän lumeen alle. Siinä ne vähän muhjuutuu tämä risteys. Minä ne tahtoo liippaantua. Se, risteyksissähän se ongelma tulee aina. Alkaa pätkimään tyhjiä. Siinä on kans pannava vähän hiesua, niin ei tuota vaan eturattaa alla. Joo, tämä on näkki semmonen polku, että pitää hyvin tievossa olla, että ei ketään tuu vastaan. Isoja autoja, pikku henkilöautot tämän pystyy pakittamaan. Nyt sitä aletaan olla vissiin aika lailla tuota pelipaikko. Ei tällä kertaa ihan joka paikkaa tuota vilimata ja kahtoa, että ei näe. Mutta nämähän on ihan satama hommia nämä on. Joo, nyt on kyltti täällä. Isvähki. Eken riski. Far of Intercon Fergon. Fairbuten Porra Hall is wagon. Ei saa porata reikkiä jäätiehen. Sehän nyt on päiväselevä asia. Siinä on, se on viitotettu tämä. Polku ja niin sitä lähetään tuota. En tiedä. Tässä on niinku keskilinja kepitys, että kahta puolen tätä viitotusta ajaa. Tuossa näkyy massatehtaan savut näkyy tuossa, että ei hirmu kaukana, ei oo. Antaa mennä tappavan tasasta vauhtia. Mistä minä saan matkamittarin näköiselle? Panna nollille tuon, niin nähdään. Kyllä ne tuntuu hullulta, kun se ritisee ja ratisee.
Joo, minäpä ajan lasettelen, niin katsotaanpa tuossa lisää sitten. No niin, nyt päästä aletaan saapumaan pikkuhiljaa tuota. Vastarannalle. Minä kerkesin tulla joku varmaan 100 metriä ennen kuin nollasin tuon tripiin, niin nyt on 700 metriä. On tultu, että kyllähän se on se, tuota, se kilometri. Helvettikö, niin on jääpa, eikö ole lumipalteita tuossa jäätynyt tuohon jään pinnalle. Tuntuu vain niin hullulta. Nämähän ne on aina niin kaikkein vaarallisimpia nämä rajakohdat tässä, eli jäältä tullaan kovalle maalle, niin entisaikojen valokuvia kun kahtoo, niin se yleensä on, että auton keula on rannalla joku ja auton persin ja kärryn keula on tuota humpsahtanut jäistä läpi. No nyt on sen verran paljon kasvillisuutta jo täällä, että tohtii vähän reilummin aiheessa. Olisikohan tämän verran tultu. No se 900 metriä se. Tien ylitys. Tien ylitys. No. Ikkuna kiinni. Meikäläisen ikkunakyltti. No minne se meni? Kuuluu kilisevän ja kolisevan. Nämä taitaa olla ihan tielinja puita tässä. Näihin ei ole vielä merkintöjä laitettu näihin puihin. Kyllä vissiin merikaapeli tulee, kun täällä menee sähkö. Sähkölinjakin menee täällä, vaan ei tuon nyt loppuunsa pitkä matka ole. Mikähän se tuo vesipullo ratisee ja ritisee tuon. Joo, että mehta on heti sen näköistä, että ei ole tehty, niin kuin, ei varmaan ikinä mitään tälle. Joo, täällä on aika harventaakin. Joo, tai minä itse asiassa tiedä, minkälainen hakkuu täällä on, mutta tälleen niin yleissilmäyksellä on varmaan motomiehen painajainen. En tiedä, kun en hirveästi ole saarimehtiä nähnyt, kun ei ole tullut saaristossa kuljettua muuten kuin näitä joita muutamia hulluja kertoja käynyt kuormia vaan hakemassa. Mutta no sittenkin ne ottaa saarihakkuita, niin sittenhän se on tehdään valtavalla volyymilla. Tulee tehtyä niin
moneen vuoden tarpeet kerralla. Se ei varmaan mitään edullista hommaa on niin kaiken kaikkiaan tämmönen saarihomma. Ei se näin tietenkään, jos tätä täysillä kuormilla saapi ajaa, mutta jos se alkaa mennä semmoiseksi, että ei pysty täysillä kuormilla ajaamaan, niin että siitä joutuu maksamaan niin tyhjää niin ekstraa. Sillähän se käypi kuluksi. Eri asia, no lauttahommat, nehän on kallista hommaa varmasti. Täällä on iso mainos. Varjellaan kaikin mahdollisin keino, ettei tuu mitään sanomista, että mitkä vehkeet täällä ja kenen koneet on hakkaamassa. On se tämä maaperähis sen näköistä, että siis tämä ihan siis kivikko. Kiviä täynnä nämä tiereunat. On siinä saanut kaivinkoneen mies jonkun päivän touhuta, kun tehnyt tiet. Nyt täällä vissiin alkaa tulla se oli tuolla äskettäin se moto oli tuossa. Oli tuolla ennen tuota kämppää, niin oikealla puolella hakkaamassa tuolla. Harvennusta näkyy tekee. Ja harvennusta tämä on tässä, kun katsoo. Saatana, kun on tiukkia käännöksiä. Sopiiko ne tulemaan tuon kärryn? Pitäisikö se sopia, kun ne on mun päivälläkin jo ajanut täällä. Ei tullut ihan niin tarkoin katsottu, kun ne on pinoja kyttäsi. Saa vielä tarkkana näkyy täällä, kun kierrätteli. Täällä on näitä... kantteja on tuossa. Että ei rattaan kulumia revi ja sitten toinenhan on tietenkin puskurin kulumat aatossa. No, miksi se ei menekin? On, kivikkonen on, mutta niin se varmaan... Monet saaret on. Mä oon tielinja puita nämäkin vielä. Ihmeen tasaisekin on tämä. Minä en tiedä milloin nämä on sitten kaivettu nämä. Että onko täällä sitten olemassaan täällä saaressa kaivinkone läppeensä, että onko tämä syksyllä voitu kaivaa. On tämä se maa kyllä sen näköistä, että ei. Siinä kyllä menee tietenkin pikkuun. Olisiko nuo nyt perkele tehneet tämä, että se on tuo jäätien tehneet ja sitten
Sitten tuonne tuon kaivinkonneen tän. Täällä on vaihtu eri numero, niinkö se oli, joo. Eri numero näkyy olevan. On tänne kuitenkin näitä pistoja pukattu, minne pystyy noita kämppiä ja vehkeitä koneen miehet laittelee, mutta ei tarvi tuota. Nytkö se tuli jo kääntöpaikka? Kääntöpaikka. Hiekkaa rattaajien alle, niin se lähtee tuota. Ehkä liikenteessä. Pujat oli saatana lähellä tuon kärrynkeulla tuota. No. Joo, se vissiin on niin pattiin tökkeen. No. Kato, tämä ei löysä vaihetta, kun se vaan jääpi vetämään. Tuonne on mahtava. No, vaihan nyt vai. No joo, minäpä tuota katkaisen, minä alan kahtomaan lisää tuota tietokonetta, että mihin nämä on niin menossa yleensäkin nämä tukit sun muut. Joo, siinäpä on vähän pyöritelty kamppeja lämpöiksi, oi kauheata, minkä näköisessä. Tuossa justiinsa kaveri soitti minä, että miten te touhusitte päivällä täällä. Saatte ei katse puut kyytiin ja tehta. Ajaa koivuja niin paljon kuin kehtaa. Minä saatan ai. Se ei oo siitäkin. Poishan nämä on ajettu. Onneksi täällä on tuota tämän alueen parhaat pinontekijät porukat on ajamassa, niin nämä kyllä pitää oikeasuunnassa olla ihan semmosia ihmismäisiä lastata.
Minä että sehän tulee tynkä yö, jos tuota havukuitujen varassa on, pitäisi ajaa tuohon tehtaalle vai. Tää nyt ei painoja varmaankaan saa, mutta tuota paakaillaan nyt, tulee pahan tuota. Tulee vähän toista ja tulee vaakalle, niin saavi tuota entrata painot kohdalle. Kyllä ne pian tonnin painoisia kourallisia on, mutta ne on ihan ähkykourallisia, niin sen tietää, että niitä saa melko lailla nostaa täytteen. No vieläkö siellä, kun vielä siellä oli tulla kauemmin. No, kui saatanan kaakana niitä. Kapuloita. Vieläkö sinne jää? Mitä se näyttää tuolla niin metän puolella tuolla näkyy koivun päätä? Ei siinä enää oo. Mitä se herjasi silmä? Tämä on vielä ihan semmonen 17-18, mitä se vaihteli tuo pakkanen tuossa. Vielä semmonen, että on ihan ok ajella tuohon lyhyelle matkalle. Ei kuitenkaan niin oo tuota rajua tuon letkuille. Suht vähillä pyörittämisillä se leviää aina sitä lämmityksestä. Tässä nyt olisi tietenkin aikaa selvittää näitä, kun niitä tulee noita kysymyksiä aina tuolla Instagramissa ja sähköpostissa, niin tuota kaikesta tämmöisistä niin kuormaustekniikoista sun muista, niin olen minä niistä varmaan joskus maininnutkin jotain, mutta tuota mitenhän minä alkaisin niin purkamaan tätä tuota juttua. Sehän jokainenhan lastaa eri lailla, mutta tuota. Mutta. Se on vähän tuota. No ensinnäkin, että pinosta ei oteta puita sillä, että se on leuat auki ja se painetaan niin syvälle tuonne, kun se menee esimerkiksi näin. Siitähän ei tuu mitään. Näin kun otat, sieltä nousee, mitä sattuu matkassa. Kourako on auki, niin suunnilleen tuommoisen asentoon, mihin se jääpi, kun tänne kun ollaan edellinen koura laitettu, aukastu. Se on suunnilleen monestikin tälleelle. Ja antaa olla samalla lavan leuat. Ja siitä semmonen sopiva kourallinen ja sievästi nostaa, niin heti on vähempi tuota puuta
puuta roikkumassa tuolla kourallisen alla. Ja sitä ei tarvitse ehkä monestikin vaan, että yhden kerran niin painaa takaisin pinnan päin, että se puottaa niitä niin sanottuja salamatkustajia, mitä tuolla on roikkuu matkassa. Se tullut se salamatkustaja nimitys, kahtonut noita hengenvaarallista saalista, kun saavat hyvää rapuja. Jos on hyvin rapuja tulossa, niin niitä roikkuu niitä rapuja siinä rapumerran ulkopuolella, niin niitä sanoo salamatkustajiksi. Niin. Elikkä nyt vain koura sillä sopii, että se menee varmasti kouran leuat kiinni. Vähän nostaa, taas panna kiinni. Ja nyt näkee taas, että siellä lähtee koivuja nousemaan matkassa, niin kuin tuossa tuo iso pää. Laskee pinoa kohti, aukaisee kouraa samalla kun lyöpi. Ja taas painaa kiinni ja lähtee nostamaan. Se on puhas kourallinen sitten. En tiedä. Valkaisiko tuo asiaa niin yhtään sen enempää, mutta kiinni, vähän nostaa, kiinni, nyt ei lähde yhtään matkaan, ei muuta kuin toloppien väliin vain. Kun se ei nyt oikeastaan tämmöisellä koivulla, mitkä on tämmöisiä vänkkäneitä, niin se ei yhtään niin jouvuta, että otatko sinä ähkökourallisia vai pikkukourallisia. Ähkökourallisilla, niin se on vaan enempi joudut niitä kääntelemään täällä. Sitten kuormatilassa. Ja kahtoo jo valmiiksi semmoisen puu, mikä passaa niinku toloppaa vasten suunnilleenkaan. Että se on suora ja pitkä. Esimerkiksi nyt niinku tuossa, missä tuon leuan alla on tuo koivu, niin sen minä tarkoitan niinku toloppapuuksi. Niin vähän kallistanut, että se pysyy tuossa laijassa. Ja siitä vain kyytiin. Ja siinähän se on tuossa päällimmäisenä, niin siitä sen pyöräytän tuonne reon ja siellä se on. Nämä on tämmösiä. Nämä on näet. Se on vaan semmoinen tekniikkajuttu tuo. Ja sitten se, että koura ei heilu tyhjiä lastaan, ja rauhallisesti vaan nostelee, niin Se on kaikkein niin paras lopputulo ja tulema koko hommalle. Ja nyt mitä vähempi tarvii puita, niin vielä pienempiä kourallisia tuonne nipun päälle. Ja sitten kun pitää tolopan nokkaa saada puita tuonne, niin kuin tuossakin tuli matkassa iso puu, niin Pistää sen sinne, niin sen tietää, että se on kyyhissä tuo tolopannokkapuu, niin siihen ei tarvi enää tuohon niin kajota niin ollenkaan tuo nurkka. Tuliko mulla liikkaa nyt puita, että oi, siinä on kauhea tuohon tyviin jytikki, ei poteta siitä. No, nyt menee vähän hipistelyksi tänään. Otetaan siitä tuommoinen viuhkakouralli. Eli nyt kun puut on vähän näin miten sattu aukasta, niin sitä pystyy vähän niin kuin kouran käännöllä jo kiilaamaan, että ne ei enempää saa tuota lähes siitä menemään ristironkkeli. Ne tulee ajan myötä sitten opittu, että vähän niin kuin ennakoi jo, että miten se puu käyttäytyy tuossa, kun aukaisee leukoja. Ja edelleenkin huomautan, niin jokainen lastaa omalla tyylillään. Ja
Nyt minä niinku yritän puhua sillä niinku, että semmoiset, jotka ei aja ammatikseen puuta, niin nämä vinkit on enempi niille tarkoitettu. No, miten se tuli? Miksi se ei noussu? Se on niin saatanan kappea tämä. Ei se minäkään nostamassa tuota koralle olekaan nokettiin. Se on niin kauhean jyrkkä tuo penkka tuossa, niin se ei. Ei tuota hankala ottaa tuosta tuo ketti. Laitetaan testiin tuohon, minä, että jos minä laitan kameran kuvaamaan tuohon kärryn perään, missä mahdollisimman vähän olisi niin kuin auton äänet häirihtisi, että se kuuluisi vaan, että mitä kuuluu tuolla ulkona, niin jopa mikrofonin kanssa tuonne kameran kanssa, niin kuulee, että miten, minkälaista ääntä se jää pitää tuolla, että saapiko sitä tuota talteen sitä samanlaista rutiinaa ja ritiinaa kuin on tuossa Ice Road Truckersissakin. Sehän on semmoinen tuotemerkki siinä tuossa. Mikä se on merkki? Ice Road Truckersin. Aina kun autosta vaan ulkoa on kuvaa, niin sehän kuuluu se hirveä tuota jäärutiina. Täytyy panna tuo vänkkänä tuonne vähäksi aikaa jäähylle. Helvetti, minkälaisia mutkia on. Pysykää se tutussa, että se ei hajota mitään. Joo, ja sitten nyt tämä koivu, kun on tämä laatusta, niin tuota näitä muutaman koivun kohdallisia niin pohjalle, että siinä on niinku valmis laveri tuossa. Ja pohjavarvi on niinku varmasti kunnolla. Ja mikä ne tuossa teräyttää pystyssä. Siinä taas nousee yksi, niin vähän väännättää ja käyttää kouraa vähän auki ja painelee, niin se pitäisi irrota sitä aika nätisti tuosta. Se yleensä ja monesti sattuu semmoinen homma, että se on hyvin on puut kourassa, mutta sitten niitä roikkuu tuolla koura alla ja joka suunnassa, niin sitten noita jostain oksanpätkistä. Se ei monesti ärsyttä. Niin kuin tuossa oli ihan semmoinen hyvä kourallinen, niin eiköhän alkaa niin kuin aukaisemaan ennä, että se purkautuu se kourallinen. Matalemmaksi tuota pinnaa, niin näkee minkälaista matskua siinä on.
katsoa, se oli, mä katsoin sitä trippiä, se oli 3 kilometriä aika lailla tuohon kääntöpaikalle tuolta rannalta, vastarannalta, mantereen puolelta. Oho, siellä on kaikki ristissä. Tätä mä tuosta välistä. No. Hirmu tällinkejä ei aleta tekemään, kun matka on mitähän tuo on, reilu parikymmentä kilometriä. Sitten tuonne, kun minä kuormatillaan jätän noita puita, niin niin. Panen tuosta välillä tyviä eteenpäin, että ei nouse kovin pystyyn tuonne. Niin ensin vähän tömpsaata ja sitten kevennän ja siihen aukas. Vähän niin kuin tippuu siihen kolloon, minkä painaa tuu. Oi. Eläpä tulee sieltä. Kekkaapa sinne maahan, että mihinkä ota sinne nosturin letkuihin. Siinä on sähkörasia justiinsa tuolla lajalla tuossa kääntösylinterin etupuolella. Ei lyö siihen, mitä voisi kyllä aika hyvin suojassa sinne pitäisi olla. Saatana, että se kuuma. Miten tämä niin kuumaksi menee tämä kajuutta? Ja talvellahan on vähän helpompaa tämä koivun lastaaminen, kun se on liukasta. Liukasta tuo puu, niin ne vähän paremmin irtoavat toisista. Olenpa siitä tyveikäs tuohon laittanko, oli niin hyvällä hollilla siinä. Siinä on vähän joka suuntaan taas lähdössä tuossa vimpoja. Joo, nää tuli tosiaan driftingiliputkin hommattua Alahärmän kissoin. Heti olin kello 12 kytiksellä siellä ja sitähän joutui siihen oottojonnoon heti kun se aukesi kellon löi tasaan. 20 sekuntia kerkesi olla siinä jonossa, niin pääsin varraamaan niitä lippuja. Ei päässyt enää A-luokan lippuja varraamaan. Oli tuote ei ole saatavilla. Mutta sain minä sinne raasivuun niitä seisomapaikkoja kuitenkin.
4 lippua, eikö 3 lippua ostettu. Ja velipoika sai yhden lipun, tai otti yhden lipun. No sittenhän minä kävin pari tuntia sen jälkeen se kuvan kahtomassa sitä lipun myyntiä. No niitähän oli taas tuota, taas oli tuota, minäpä nostan vähän ylemmäs tuota kameraa, kun se tuossa kärryssä niin näyttää alas. 2 tunnin päästä niin niitähän oli taas, taas oli saatavilla niitä. Niin sanottuja AA-katsomolippuja. Mutta no, onpahan livut kuitenkin hommattu. Oli satana osuolaset hinnat. 160 ja 170 euroa oli per lippu sinne A- ja B-katsomot. Ja sitten ne, missä anniskeluhommat on ja muut. Niin oli nousi 60% viime vuodesta niiden lippujen hinta, mutta tuo ei ollut tuo trackside-lippu, niin se ei ollut noussut 7 euroa viime vuodesta. Se oli nyt 106 euroa ja eikö 107 euroa, kun se tuli? Eikö 160 se? Viime vuonna oli 99 euroa oli viime vuonna. Sama lippu, mutta siinä ei ole niin valtava hinnan nousu tapahtunut, mutta tuo on menossa tuolta pois. On turha suolella, vaan sehän Suomessahan kaikki, niin kaikki osataan pilata sillä hinnoittelulla, festivaalit ja kaikki. Niin. Onhan siinä tietysti osa syyllinen on. Kaiken maailman byrokraattiset maksuhommat, mitä on. Osaattaa nussia sitä rahaa varmasti. Ja sitten oli varikkoalueellekin, niin ei enää ole vapaa pääsy. Sinnekin oli liput piti ostaa. Sekin meni ihan päin persettä sekin homma. Tuossa muutama kollegan kanssa Instagramissa kirjoiteltiin, niin se oli Ville Kaakonen Driftingin podcastia kahtanut tai kuunnellut. Niin siinä oli niitä järjestäjiä haastateltu, niin oli vedottu siihen, että se on turvallisuushomma, se varikkohomma, että sillä autoja liikkuu sun muuta. Eli koettavat vaan rajoittaa sitä ihmismäärää siellä. Minun käsityksen mukaan siellä varikkoalueella. Mikä tietenkin on ihan ok, mutta ei siinä kyllä viime vuonna niin en itse huomannut mitään niinkö ongelmaa kyllä sen varikkohomman kanssa. Että perjantaina en käynyt silloin ekaa päivänä, niin ei käyty varikolla silloin, mutta lauantaina sitä käyttiin sitten niin väliajat kun oli. Käytiin siinä kävelemässä, niin en kyllä silloin huomannut mitään, että olisi niinkö mitään vaaratilanteita ollut. Että se oli vielä järjestetty se varikkoaluehomma sillä, että se oli niinkö tavallaan kiertosuunta oli yhteen suuntaan siinä, että siinä oli portti, että päässyt edes niinkö väärään suuntaan lähteä kiertämäänkään sitä. Aluetta, ne toppasivat saman tien siellä. Oliko enää perkele tuossa muuten? Miten siinä se lankapolitiikka oli tuossa mökkin tiellä? Ei panna kovin harjakuormaa. Panna tuonne ihan tasatappi.
Kyllä ne käyvät nostamassa ne kettingit nyt tuohon kooralle joukkoon ja käyvät samalla kahtomassa tuolla kärryn takana, että ei sillä ole mitään saatana tikkua rungon väliin menossa. Panko minä tuosta leuvosta, vaan miten minä pannaan nuu. Kysytellään vaan tuossa samalla viestejä, kun hyttää laskee alas. Siinä tulee vähän niin pari kärpäsen tappoa yhdellä iskulla. Joo, eikö tämä on tämmönen saatanan monen maavalli tuossa tienlaijassa. No! Helvetti, kun ei jalaka enää nouse. Ees kettingi yli. Otetaanpa tuo tuosta. Missä se on? Tänne ne koukut alkaa laittamaan tähän aattoon. Seuraavan kerran hallin haallaan tämä ei tuo. Tuo on nyt tyhjää aikaista hommaa noita levitellä. Katsotaan manko tänne. Persuksessa ei oo mitään. Kaikki on niin nätisti apupankon päällä. Olla ja saatte. Ei tietenkään, sehän nyt menee tuonne. No, vähän irti. No, mikä oksa se siinä? Kääntäpäivän tulla välissä.
hirveästi oo painaa tuun näistä. Jos toi nyt vähänkään pitää kutisottua vaatteet. No. Miten ne nyt tänne jää niinkin auton vierelle? Kuinka mahdoton niitä tuolla vielä on noita koivuja? Helvet, niitä on mahdoton tuolla luen esille. Vähän turhan pieni kourallinen tuolta asti. Täällä on sattunut tänne pohjalle vähän parempaa koivua. Oho, älä mä tipu pätkä siitä. Oot niin hollilla. Joo, siinähän on tosiaan, kai on varmaan lukenut moni lehdestä sitä, missä se sattui sillä Savon suunnalla se pikkuinen tragedia siinä rataa pihalla, kun se oli se. Ammattiopiston puuaalto kolaraunut sen junan kanssa. Menehtyi siinä se ratapihatyöntekijä. On ikäviä asioita tuohon. Ikäviä on tuomus, että omaisten kannaltakin ja sitten varsin, jos nuori on ollut vielä se kuski siinä opiskelijana. Ei ole helppo homma. En sen kummemmin ala tuota siitä, sitä puimaa, että tuota, en tiedä, eikä sitä, nyt ne vasta tutkii sitä, että mikä siinä on syy aiheuttanut sen, niin tyhjää alkaa spekuloimaan.
harmillisia juttujahan ne on. Niitä ei kyllä toivo pahimmalle vihamiehellekään tuommoset. No. Yksi tonnia alkaa olla mukaan kokonaan. Eikö tuo kuorman paino nyt yhteen? Ei näistä hirveitä tuota. Kyllä näistä loppuu 70 tonnia tietenkin saavi, mutta tuota. No nyt se meni poikki. Mikä siinä perkele oksa oli tuolla leukojen välissä, minä ajattelin kuin e-aukki. Siihen ne kääntyi. No. Vieläkö niitä täällä oli niitä pirulaisia piilossa, kun kellään tuota niin kaakako yltä. Vieläkö siihen mennään siihen vähän. No.
perke. Ja niin se mulla oli tämä vänkkänäpuu täällä vielä. Minä olen unohtanut ihan koko. No se nyt joutuu nostamaan pinnalla takaisin. Asettuisko ne siihen? Asettuhan ne. Kyllä siinä on. Oho, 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 minne se valo? No! Nyt tarttu se sieltä vielä, Leo. Mikä siellä on? Poikittain pinon päällä. Koivuhan se on, mutta miksi se on nuu? Otetaanpa siitä nuo siistiksi ja... Vähän siistimmän näköiseksi jättää tämä. Se oli viime yönä keräsin havukuormaa tuolla. Hyi helvetti, kun menin lanssiin. Kaksi pinon päätä oli ja puolessa väli oli sitten vielä pohjapuut. Oli taas kourallinen sillä ojan pohjalla. Rupesi yököttämään melko voimakkaasti. Eikö minä vissiin laskenut tarpeeksi alas? Nyt sieltä kuuluu kiliin. Noin. Pikavilikasu tuohon. Ei sillä näe mitään älyttömiä töräytyksiä sivulle. No joo, siitä loppu kamerasta virta justiin, kun puomin laitan kyytti. Minä vapaan kameraa siihen, että kimmaa sen loppaa, niin kuunnellaanpa paukkuuko se jää.
Thank you.
Ei tuo mitään hirveetä tuntunut paukkuva, ei ainakaan tosta kun autoikkuna oli auki. Isommin jyhäähellä. Ainahan se on parempi kuin se ei ääntä. Noniin. Ei muuta kuin tehtävä.